Hei, olen Aikku ja esittelen teille uuden Greenvale-taikapontson monia eri käyttötapoja. Tällä pontsolla saat monta eri tyyliä helposti. Pue pontso päälle kuin paita. Ota alakulmista kiinni ja tee pieni solmu. Käännä kulmat ristikkäin ja vedä pään. Näin saat helposti pontsosta paidan. Avaa solmu. Laske pontson yläosaa hieman hartioilta alaspäin ja tee rinnan korkeudelle solmu. Näin saat helposti jo toisen ihanan tyylin. Avaa solmu. Tee vähän rinnan yläpuolelle solmu. Näin. Jo kolmas tyyli on valmiina. Avaa solmu. Ota jälleen kiinni alakulmista. Tee löysä solmu, jonka vedät rinnan alapuolelle. Näin. Nyt sinulla on jo 4. tyyli. Avaa solmu. Ota pontso päältäsi. Käännä se nurinpäin ja rullaa ylijäävä osuus niskan taakse. Pue jälleen kuin paita. Heitä ylijäävä osuus hartioilta alemmas. Ja tee rinnan kohdalle pieni solmu. Näin. Nyt sinulla on selästä lyhyt malli. Avaa solmu. Laske pontsoa vielä hieman alaspäin. Ja tee solmu hieman rinnan alle. Näin saat jälleen kivan lyhyemmän mallin. Pudota pontso päältäsi ja pidä käden aukoista kiinni. Tee pieni solmu helmaan. Näin saat ihanan rantaluukin. Pienemmälle lantiolle solmu sopii sivulle, isommalle suosittelemme sen laittamista eteen. Pontsosta saat myös näppärästi huivin. Kierrä kaulaasi kuin huivi ja tee kierretty Pariisin solmu. Tämä pontso on niin iso, että keksit sille varmasti myös monia muita käyttötapoja. Greenvalen mallistosta löytyy sekä yksivärisiä että kuviollisia malleja.